Jes, Sohan Purulaa ja Minuutin vlogi. Vähän fiiliksiä näistä Minuutin vlogeista. Nämä on vähän niinku twiitit, elikkä näitä joutuu meikäläinen kuvaamaan aina 2-3, koska mä yritän katsoa kellosta, milloin mä aloitan. Sitten mä monesti saatan unohtaa, milloin mä aloitan ja tällä lailla ja näin. Suosittelen kyllä kokeilemaan ehdottomasti Minuutin vlogeja, ihan vapaa haaste kaikille nytte, ketkä haluaisi niin, niin kokeilla vaikka viikon tätä. Mä nyt kuukauden lupailuin tekemään näitä. Tää on oikeasti aika mielenkiintoinen. Astua vähän niinku tavallaan Tremorgeerin harkeen. Tremorgeer tekee video joka päivä. Metsi tekee nyt minuutin video joka päivä kuukauden ajan. Ja tietysti nämä on vähän eri, jos mä nyt saisin enemmän aikaa puhua tästä näin, mutta kun mä olen nyt päättänyt pitää tämän minuutissa. Nopeat bänditreenit oli. Ja sitten tuommoista Tubecon asiaa ja kaikkea. Ja nyt kaikille tiedoksi, Emma Blaggeri on tulossa Tubeconiin, jos et ole vielä sitä kuullut. Tulkaa sitä katsomaan. Tiedätkö sen biisin, minkä se soitti? Moi!